vetijätti-hommaakin, mikä on tuossa tornin edessä. Se on yleisen luokan ykköspalkinto. Ja näin ovat kaikki kuljettajat siinä sitten valmiina. Eli Jussi Klemola, Santti Harju, Kari Piira, Jipe Mattila, Kimmo Viman, Petri Laitinen ja Jarno Rantanen. Piti sitten viimeiseksi tehdä tuo sanonta millä tavalla. Nyt on mielenne hyvä, kun olette noin lapsetisiä. 10 sekunnin taulu. Klemola, Harju, Piira, Mattila, Viman, Laitinen ja Rantanen. Viman! Ja Harju ja Viman ja Harju kärkeen tässä vaiheessa pystyy räpylässä. Ja sitten Vimanista lähtee auto räpylässä eli yhden paikalle kärkipaikalle. Kari Piira, MV, mustavalkoinen lippu ja kärjessä Antti Harju tällä hetkellä yhden paikallaan. 208 Piira ja 94 Rantanen, kun siellä on. Mattilalla on jotain häikkiä, onko sulake poikki vetopuolelta ihan selvästi, eli vetoakseli on tasahtanut poikki tässä vaiheessa. Harjun Antti on sitten matkaamassa tuolla ylälenkin puolella, tilanne näyttää tässä vaiheessa siltä, että Harju hoitelee homman kotiin. No kaikki on mahdollista. Ensimmäinen kierros, se menee Harjun piikkiin. Ja kakkospaikalta lähtee käsistä, mutta Rantanen nousee toiseksi, Klemola nousee kolmanneksi. Ja sitten on tiukassa, siellä on tosi tiukassa. Puolitoista ajetta vaan matkaa ja Harjun laskettelemassa toista kertaa tuolla päälippupisteen tuntumassa. Ja sitten lähtee nelospaikalta auton käsistä. Ja se oli ilmeisesti Rantanen, mikä sinne. Ei kun Piira, mitenkä sinä meni. Rantanen on taas, kun se Piira siinä oli, eli ihan hyvä, että oikein. Kaikki on sama värisiä, mun sirkeet, kun aamuksi alkaa olla niinku värien perusteella tekee havaintoille. Tää on joku mutakukkonen kilpailu. Toista kierrosta ollaan täyttämässä. Harju on karkaamassa tai karannut tässä vaiheessa. Kakkosautoluukusta nousee sitten savua. Onko se höyryä vai mitä se on? No, tuskin se on mitään rankempaa, mitään pahempaa, kun Harju aloittaa kärkipaikalla viimeistä ratakierrosta. Edelleen kakkostilalla Jarno Rantanen 389. Jussi Klemola on kolmospaikalla, nelostilalla 208 Piira. Viitosena Viman, ja nyt pitää erikoista tapahtua. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nyt 7 tuolla taitaa tulla se viimeinen. Niin miltei kierroksella ollaan se varmattuna. Alkaa olla hankalaa tuo homma havaita, että mistä mennään, kuka meni kenen kanssa minä vuonna mimposiin. No Harju taitaa mennä sitten siihen tilanteeseen. Tää on viety täältä kaikki mahdolliset partakoneesta menekin Sputnikkiin saakka, mitä siihen sopii näitä palkintoja. Eli Harju hoitelee, lähtee veljentimieheksi. Antti Harju tämän vuoden ykkönen. Jälleen kerran Harju hoitaa hommanit kotiin. Rantanen sijoittuu kakkoseksi. Kolmanneksi Klemola. Jussi Klemola numero 89. Neljänneksi 208. Kari Piira. Ja sitten viidenneksi Viman, kuudenneksi Laitinen ja seitsemäs on sitten jossain tuolla takalenkin puolella vielä.